ihan oma fanikerho tällä menolla. Kyllä se sun huutos kuuluu meillä kuulokkeesta läpi, vaikka noin näkee täysillä. Ai joo. Haluatko huutaa? Voisitko sä huutaa vielä jotakin? Ei, mä säästelen sitä. Tulee vielä ohi. Miksei? Tulee vielä ohi. Se on tasa. Aika meni jo. Ei mene jo. Tämä kello sen sanoo. Valtion aika. Siinä vastaus. Valtio paska. Minun änkkeitseni tietää paremmin. Suuntana! Cosplay-kisa! Tahti vapaa, mutta apaattinen! Eteenpäin! Mikä maksaa? Kuka kuoli? Lubrikaatio katkos. 12 munaa! Jono liikkeelle!